Kato, joo, moro. Juu, tehän olette siellä katsojat. Tervetuloa tähän hyllyyn vai pyllyyn ohjelmaan. Ei mun vielä pitänyt aloittaa tätä ohjelmaa, mutta nyt kun te olette siellä, niin selitänpä hieman, mitä tässä tapahtui. Siis viime jaksossa mä käsittelin tämän kuoleman uhmaajat tässä ohjelmassa hyllyyn vai pyllyyn, ja tulinkin pistäneeksi sen pyllyyn. Noniin, sä voit poistua. Mene vittuun sinne, mene sinne komeroon takaisin, saakeli. Tulin toisiin aatokseen ja päätin kaivaa tämän hienon mestariteoksen ulos sieltä pyllystä. Ja nyt mä pistän sen tuonne hyllyyn, mihin se oikeastaan sittenkin kuuluu. No niin, jo riittää Jonnin joutava, typerä, kakka huumoria. Nyt mennään siis itse asiaan. Elikäs, tänään mä käsittelen... Tänään mä käsittelen elokuvan Pekko, aikamiespojan poikamiesaika. Elikäs Pekko-elokuva vuodelta 1993, ja ymmärtääkseni tämä on ensimmäinen Pekko-elokuva. Kuten tästä kannesta huomataan, tämä on oikein laajakangas elokuva, että tämä on ollut elokuvateattereissa, ja ihmiset ovat oikeasti menneet ja maksaneet tästä tuotannosta sitten. Mun täytyy sen verran pohjustaa tätä, että mä en ole ikinä katsonut yhtäkään Pekko-elokuvaa, ja sen verran vielä myös pohjustan, mä en ole siis mikään, niin kuin tiedätkö, Suomi, huumorifilmin ystävä, ja ylipäänsä mä en ole kauhean mikään suomalaisen elokuvan ystävä, että ehkä sen takia enimmäkseen just sen takia, että niinku Suomessa tehdään hyvin vähän semmoista minua puhuttelevaa elokuvaa, että niinku yleensä kun Suomessa tehdään elokuvaa, se on just tämmöistä puskafarssia, tai sit se on semmoista niinku draamaa, sotaelokuvaa ja tämmöistä taideelokuvaa. No, luontoelokuva on ihan hyvä, mutta niinku, siis semmoista elokuvaa ylipäänsä, että niinku, en mä vaan jaksa katsoa. Että meikäläinen tykkää kauhusta, science fiction roskasta ja actionista ja semmosesta. Ne on mun sydäntä lähellä. Mutta toki hyviä poikkeuksia on. Esimerkiksi justin toi, mikä oli Koirat eivät käytä housuja. Ja sitten oli toi Armomurhaaja. Näin, niinku, mitä mulla tulee mieleen lähivuosilta kyllä. On niitä varmasti jotain muitakin. Ai juu, siis tosta mä tykkään kans kovasti tästä Molbergin tuntemattomasta sotilaasta, mikä on tehty sitten silloin 85, se on. Mutta meikäläinen lähtee nyt katsomaan Pekko aikamies poikaa ja palataan ihan kohta asiaan. Yeah. Joo, se on Pekko sitten katseltu, ja nyt on aika päättää, meneekö tämä hyllyyn vai pyllyyn. Nyt tietysti ne, jotka ihmettelevät siellä katsomossa, että miksi ihmeessä Ville, joka yleensä tykkää ruska, väkivalta, kauhu, kultti, science fiction, trash, jne elokuvista, niin miksi mä otin tämmöisen Pekko-filmin, mikä on oikeastaan niinku tämmönen oppikirjaesimerkki mahdollisimman epäkiinnostavasta suomalaisesta elokuvista, niin miksi mä otin sen käsittelyyn tähän ohjelmaan? No, siis kato, mä pidin äänestyksen, eli siis kanavan tilaajat, eli siis kaikki ne tilaajajäsenet, jotka on tilannut kanavan, niin mä aina pidän näitä äänestyksiä, niin oli kolme vaihtoehtoa, Pekko oli yksi niistä, ja sitten oli Hitlerin voitto, eli siis Tuhon kuulu kakkonen, ja sitten oli, mikä se yksi oli, Jeff Frankon Dr. Jekylls Woman, eli Dr. Jekyllin naiset, tai jotain semmoista. No, tämä sitten, katsojat valitsivat tämän sitten, koska varmaan tykkäävät siitä, että meikäläinen kärsii, joten... No, tässä se on sitten tehty, ja oma vika, kun valitsin tämän sitten niihin valintoihin, mutta niin kun, siitä on niin paljon noissa live-lähetyksissä, muidenkin ihmisten live-lähetyksissä ollut puhetta, että kai tämä Pekko nyt sitten oli jumalata pakko käsitellä. Okei, eli niin kuin sanottu, Pekko, aikamiespojan poikamiesaika on suomalainen elokuva vuodelta 1993, ja sen on ohjannut semmoinen tyyppi kuin Sina Kujansuu. Tämä ei sano mulle yhtään mitään, mitä muuta Sina Kujansuu on tehnyt, sitä mä en tiedä. Ja tässä näyttelee totta kai Timo Koivusalu, ja sitten on Satu Silvo, Esko Nikkari, Tuija Peipponen, Orvokki Oksanen, ja sitten on tietenkin Joel Hallikainen as himself näyttelee tässä myös, joo.
Se oli semmonen filmi kuule, ja tää elokuva kertoo siitä, että Pekko aikamies poika on vähän tämmönen peräkammarin poika, joka asuu jossain maaseudulla, mä en muista mikä sen paikan nimi on, mutta onko se niinku lähellä Olkiluotoa tai jotain semmoista, anyway. Niin sinne saapuu tämmönen arkeologiryhmä, mikä niinku tekee jotain tämmöisiä kaivauksia. Ja sit siellä on semmonen kuuma kissa, Pipsa, jota näyttelee Satu Silvo. Ja Pekko sitten saa työvoimatoimistosta saa kirjeen, että mees nyt sinne hommiin. Ja no Pekkohan menee ja totta kai palavasti rakastuu tähän Pipsaan sitten jo. Ja sitten tässä on muutakin sivujuoneja, että tää Pekon äiti yrittää naittaa sitä sen kylän tämmöiselle ainoalle vapaalle muijalle, minkä nimi se nyt olikaan, en mä muista, joku jotain, ei sillä väliä. Näyttelikohän muuten sama muija sitä, jota näytteli tuossa Salatuissa elämässä? Rauli, auta. Rauli on Pekko ja Salatut elämät asiantuntija. Sitten tässä on myös semmoinen sivujuone, että tässä on vähän niinku tämmönen roistojuttu, että tää joku tämmönen, en mä tiedä, joku bisnesmoguli, niin haluaa nämä arkeologit helvettiin sen tietä, koska se meinaa perustaa sinne ongelmajätelaitoksen, että hautaa sinne jätteitä sitten, ja tää ei oikein ikinä, tää juonenpiirre mun mielestä johda oikeastaan yhtään mihinkään. Se on aina silloin tällöin muistutetaan sitä mustasta autosta ja sitten se puhuu aina puhelimeen, että joo, vitun mulkku. No ei se tietenkään käytä tämmöistä kieltä, mä käytän vaan tämmöistä kieltä. Mutta joo, vitun mulkku, jos ei ne arkeologit paskanaamat, niin jos ei ne pääse vittuun sieltä saatana niin kun maanantaihin mennessä, niin mä lauta, sä saat potkut. Joo. Sitten tässä on myös Jope Ruonansuu, mikä näyttelee paikkakunnan juoppoa, mikä ilmeisesti keittää itse viinoja ja on koko ajan syömässä. Itse asiassa Pekko on oikeastaan se on ainoa Pekon lentävä lause, että onko tälle ruoka-aika? Joko se meille syömään tässä? Missä se on voi leipiä ja tämmöistä? Eli siis Pekko on siis täydellinen idiootti, just peräkammarin poika ja just semmonen niin kuin, teoksia, tosi vaivaannuttava äijä. Ja mä en tiedä siis niinku... Ei tässä ei olisi kehdattu pistää mitään kategoriaa tähän takakanteenkaan, koska siis ei tämä ole mun mielestä komedia, ei tässä ole mitään semmoista hauskaa. Ja itse asiassa mä olin vähän yllättynyt tästä, että tämä ei ole semmoinen puskafarssi, mitä ajattelin. Että mä mielän puskafarssi semmoitteen, että koko ajan yritetään tehdä jotain vitsiä. Ja niin kun, se perustuu niin kun, huonoihin jokeihin ja siis semmoisen juttuihin. Mutta siis ei, Pekossa ei ole mitään semmoista. Siis Pekko on vaan tämmönen, no, hyvän mielen tämmönen maaseutuu tarina. Eli Pekko tekee asioita ja puhuu tyhmästi ja molottaa kaikkea sontaa ja niin kaikki muutkin on siinä niin kun, sitten mukana. Ja tässä nyt ei varsinaisesti, tässä leffassa ei ole semmoista niin kun, punaista lankaa, mistä mä nyt oikeasti voisin kertoa. Ja niin kuin mä sanoin, tämä arkeologijuttu, tämä ongelmalaitosjuttu, mikä muuten piti sanoa, että tämä kummasti vaihtuu, että ilmeisesti nämä ensin meinaa perustaa ongelmajätelaitoksen tänne sinne maaseudulle, mikä vitun paikka se nyt olikaan, hevon helvetin persereikä. Ja sitten ilmeisesti se muuttuu jossain vaiheessa, että okei, sitten ne alkaa sitten myös hautaamaan ydinjätteitä sinne, mutta hei, come on, että miksi just sinne, että onko tämä jotenkin peruskalli jotenkin tosi syvä tai mihin? Että niin kuin mun mielestä niin kuin ongelmajätelaitos ja ydinjäte loppusijoituspaikka, ne on kaksi aivan eri asiaa, mutta ilmeisesti elokuvan tekijöiden mielessä nämä on vähän sama asia, se on vaan ydinjätteiden hautaaminen on vielä vähän pahempi asia, joo. Mutta, no siis... I'm sorry, mä en ymmärtänyt sitä, että niin kun, oliko tällä juonenpiirteellä niin kun, joku merkitys tässä tarinan kannalta, koska niin kun, tämä Pipsa, joka on se arkeologian johtaja, mihin tämä Pekko rakastuu, se vaan sanoo, että okei, me lähdetään sitä menee. Ja sitten se loppuu siihen, kun Pipsa poistuu sunnuntai-iltana sieltä paikan päältä pois. Ja Pekko lähtee sillä prätkällä, millä se saatana paskapää ajaa ympäri koko kylään muutenkin, niin se ajaa sillä prätkällä perään ja sitten se pysähtyy se Pekon... Pekko, tää Pipsa pysähtyy, Pekko menee siihen perään, ja sitten se Pipsa tulee ulos, ja sitten ne pussaa, ja sitten tuli lopputekstit. En mä niinku tiedä, mitä tällä elokuvalla yritetään sanoa. Tässä ei ole mitään huippukohtia, tässä ei ole minkäännäköisiä niinku mieleenpainuvia asioita. Siis mä en voi ymmärtää semmoista ihmistä, joka oikeasti nauttii tämän tyylistä elokuvasta. Ilmeisesti joku oli antanut tälle kuitenkin 4 tähteä, ainakin mitä mä Videospacessa kattelin, niin siinä oli 4 tähteä. Mä pistin tälle 2 tähteä. Okei, mä voin selittää
tai siis yhden tähden, mutta siis 2 pistettä, 2/10. Mä voin selittää, mulla, tota, mun piti kirjoittaa ylös tähän. Yksi positiivinen asia tässä oli, no... No? Tietysti Satu Silva, se on hyvän näköinen muija. Se näyttelee ihan hyvin tässä ja häntä on ilo katsella siinä ruudossa. Siinä, niin kuin, en mä tiedä, miltä se nykyään näyttää, mutta ainakin tohon aikaan se on oikein vetävä nainen, kyllä. Toinen positiivinen asia, Kulli näkyy kohdassa 75 minuuttia. Kulli näkyy, mutta niin kuin, tämä ei ole nyt mikään leuhkimisen aihe, se on pienet tota, kipparit siellä karvapeuhkan keskeltä vilkkuu ja pieni nakki sieltä. Et, ei tämä nyt varsinaisesti ole mitään niin kuin kotiokirjoitettavaa kyllä, että naiset, älkää nyt kauheasti innostuko tästä. Ja kolmas asia, mikä tässä oli positiivista, oli mun mielestä tämä mukavan kesäisiä järvimaisemia, mitä tässä oli. Ne oli ihan kivan näköisiä. Ja siis yksi vielä, mikä pitää sanoa, että niin kuin, jos tätä vertaa Ere Kokkosin filmiin, eli siis Uuno Turhapuri, Uuno Turhapuro-elokuviin, niin tää on visuaalinen masterpiece. Tässä on niinku kamera liikkuu, se on välillä jopa kiskoilla, se liikkuu niinku ajoneuvon kyydissä ja tällä, että yleensä kun Uuno-elokuvassa on kuvattu, niin se on niinku, tiedätkö, tällä. Niin tässä on käytetty myös niinku puolikuvia, lähikuvia, tällä, niinku, ihan niinku kuvan kieltä. Mutta Uunot on yleensäkin kuvattu siltä, okei, vittu, te näyttelette, okei, olkaa hyvä. Ja sitten kun se menee kaikki kerralla purkkiin, okei, that's a wrap. Niin kun, se on niin kun se Uunon kohtaus siinä, kun harvoin käytetään tämmöisiä tehokeinoja, mitkä pitäisi olla ainakin jo 90-luvulla, jopa Suomessa, pitäisi olla niin kun ihan semmoisia niin kun itsestäänselvyyksiä. Joo, niin Joel Hallikainen tosiaan näyttelee siinä itseensä ja hän lurittaa pari laulua. Mä en tiedä, mitä Joel Hallikainen nykyään tekee. Vetääkö se vielä keikkaa? Mä en ole mitenkään tietoinen tästä. Kai ne on ihan hyviä biisejä tällä, mutta onneksi sille ei anneta ihan kauheasti aikaa tässä. Ei käytetä hänen näihin juttuihin kyllä. Joo. En mä oikein osaa sanoa siis, että... Siis niin kuin mitä mä tästä... Niin kuin siis, tää ei anna mulle yhtään mitään tää elokuva. Siis mä en voisi kuvitella, miksi mä katsoisin tän uudestaan. Niin kuin en missään helvetissäkään... Siis mä ymmärrän sen, että tää ei ole minulle tehty elokuva. Esimerkiksi niin kuin, mä en esimerkiksi voi arvostella esimerkiksi Disney-elokuvaa, jotain Disneyn uutta animaatio, koska niin kuin, mä en tule tykkään tästä, koska tää ei ole minulle tehty. Mä ymmärrän tämmösen pointin. Vähän joku vauvojen elokuva saatana, joku, no mitä näitä on, joku Teletappi-elokuva, niin kuin, siis mä en välttämättä nauti niistä, niin samaa mä voin tähän sanoa, että okei, tää on vähän vanhemmalle väestölle varmaan tehty, vähän niin kuin ehkä maaseudun väestölle tehty, ja kenties joku saa siitä kikseen, saa hyvän tuulen, ja olkoon sitten niin, mutta mä en saanut tästä hyvää tuulta. Siis itse asiassa mä en todellakaan saanut tästä yhtään mitä. Vihasinko mä tätä? No en välttämättä, niin kuin siis tää on oman genrensä filmi, ja... Se on mitä se on, niin kuin, en mä sille vittu mahda mitään, ja mä en vittu mahda sille mitään, että se ei ole mun juttu. Että siis niin kuin elokuvalle annan kokonaisen yhden tähden näistä edellä mainitusta plussista, ja that's it. That's fucking it. Elokuvan hyvyys ei sinällään ratkaise sitä, joutuuko tämä filmi pyllyyn vai joutuuko se takaisin hyllyyn, vaan ne... Se on vain yksi aspekti, mikä siihen vaikuttaa. Elikkäs, julkaisu vaikuttaa myös. Elikkä, tää on siis Finkinon valkokangaselokuva. Onko tämä harvinainen? No, ei kai, en usko. Onko tämä hieno hyllyssä? No ei ole, tää on ihan paskan näköinen. Mutta niinku, no kenties jos haluaa kerätä näitä tämmösiä valkokangaselokuva-labelillä olevia julkaisuja, niin ehkä siinä tapauksessa tämä saattaa olla sinun kuppisi teetä. Minun kuppini teetä ei ole välttämättä kerätä valkokangaselokuvia, eikä kotimaisia elokuvia, joten julkaisun niin kuin harvinaisuudesta esteetiikasta niin ei anneta kyllä tällä kertaa niin kuin juurikaan pisteitä. Ja tota, oliko tämä kasetti hyvässä kunnossa? No ei oikeastaan. Eli mä katsoin tämän poikkeuksellisesti, mä katsoin tämän ihan videokasetilta. Tämä oli saatana täynnä niin kuin just tämmöisen 90-luvun BASF-kasetin tyyli. Onko tämä? Joo, tämä on BASF-kasetti. Just siihen tyyliin niin kuin täynnä semmoista niin kuin pientä ohuta dropout-juovaa. Ja sitten niin tämä oli kerrassaan karmealaatuinen kuva kyllä. Että, niin kuin, no ei tämä varsinaisesti niin kuin ollut häiriöitä ja sillä lailla, mutta niin kuin, tasaisen paska kuva. Eli jopa niin kuin, sillä lailla vähän niin kuin huonossa kunnossa, että ei missään nimessä ei.
No, leffan merkittävyys. Ainakaan omasta mielestä tämä ei merkitse mulle mitään muuta kuin kurjuutta, karmeutta ja paskuutta. Mutta tietysti, jos nyt haluaa, on tämmöinen elokuva entusiasti ja haluaa arkistoida erilaisia elokuvia, kuten mulla on ehkä vähän taipumista, niin kenties tämä pitäisi olla hyllyssä, sit kun joku kysyy, että hei, onko sulla Pekkoja, niin mä voisin näyttää, että joo, on mulla Pekkoja, vittu, fuck you. Niin, mutta niin kuin, se on tasan ainoa syy, miksi mä pitäisin tämmöistä hyllyssä. Ja se, voin kertoa, rakas katsojani, se ei ole mikään kamalan niin korkealle ränkättävä syy kyllä. Eli siis, no joo, kai tämä on jossain määrin merkittävä kotimainen elokuva. Tämähän oli vissiin ymmärtääkseni jonkin sortin hitti silloin aikaan, kun se tuli. Tai voisin päätellä ainakin siitä, että kun tämä on tehty aika monta jatko-osaa, niin tämä on varmaan tuottanut kyllä jokseenkin ihan hyvin tässä elokuvateatteri rundillaan ainakin kyllä. Mutta niin kuin siitä ei meikäläiset, niin kuin ei todellakaan, ei tipu pisteitä tästä merkittävyydestä. Merkittäviä tekijöitä. No, mä vittu vihaan, saatana, Timo Koivusalo. Mun mielestä se ei ole tehnyt yhtäkään hyvää filmiä, paitsi sen mä kattelin sen Kulkuri ja Joutsen, mutta niin kuin, jos mä en olisi ollut krapula kännissä, Samin kanssa katteltiin se, niin mä en olisi varmaan jaksanut katsoa sitä. Täysin mitään sanomaton filmi, tietysti ihan hyviä biisejä, mutta tasan tarkkaan se, että se on tosi tapahtumiin perustuva ja myöskin se, että niin kuin, se on itsessään niin kuin se tarina on jonkun arvoinen, niin sen takia, mutta niin kuin, mun mielestä hän ei ole missään nimessä hyvä elokuvan tekijä. Kaksipäisen kotkan varjossa en oo nähnyt. Nämä on ainoa Timo Koivosalon elokuvat, mitä mä oon ikinä nähnyt. Pekko, ja se ei ohjannut tätä, enkä, ja sitten toi Kulkuri ja Joutsen. En nyt muista yhtään, että onko se nähnyt. No, Satu Silvo, mä kehuin sitä, se oli hyvän näköinen ja näin, mutta Joel Hallikainen, nämä henkilöt ei riitä, nekään ei riitä kyllä kantaan kyllä tämän puoltamaan tämän filmin hyllyyn tunkemista. Ja vielä lopuksi vielä sitten tähän, että niin kun leffan tyyppi, eli onko tämä yleensä semmonen genre, mitä mä katselen tai mitä mä kerään, niin kun esimerkiksi jos on vaikka joku science fiction filmi ja se on helvetin tylsä ja se on tosi huonosti tehty ja se on kaikin puolin semmonen niin kun ikävä kokemus, katselukokemus, niin se saattaa silti jäädä hyllyyn, mutta kotimainen maaseutukomedia, missä näyttelee Timo Koivusalo, ei ole hyllyyn jäämiskandinaatti missään olosuhteissa tässä taloudessa. Piste. Nyt näyttää kyllä Pekon kannalta aika huonolle kyllä, mutta viimeinen kysymys saattaa pelastaa koko tilanteen. Eli leffan merkitys minulle itselle, no, ei ole mitään. Edelleenkään, tämän merkitys ei ole mitään. Joten nyt saat arvata muutaman sekunnin ajan, mitä tälle käy. Mitä luulet? Bill wins. Sinne meni ja voin kyllä vakuuttaa, että ei tule varmaan kyllä ilmestymään sieltä kauhean nopeasti takaisin kyllä. Ei missään tapauksessa, että onneksi se on nyt ohi. Ja kenties nyt näillä puheilla voidaan niin kuin hiljentää tätä Pekko-chattailyä sitten täällä mun live-lähetyksessä. Mistä tuli mieleen, että tässähän lauantaina nyt sitten puhutaan John Saxonista sitten seuraavassa live-lähetyksessä. Ai, mulla alkaa kesäloma ja se saattaa olla, että tarkoittaa sitä, että niin kuin ollaan letkellä tuulolla ja näin. Ja muista tulevista ohjelmista, että te olette varmaan kattonut Apassilla on asiaa ohjelmaa, se tulee taas ensi viikolla ja sitten Catchmashilla tulee vielä pari Ysärikesän jaksoa, jos mä oikein laskin. Ja sen jälkeen tulee Ysärikesän live. Ja hei, tämän kuun, odottakaas vähän, niin 25. päivä on Sean Connery Live. Sean Connery täyttää tässä elokuussa justiin loppupuolella, täyttää noin 90 vuotta. Holy shit, mikä ikä. Joten eiköhän se ole aika tälläkin kanavalla sitten käydä oikein kunnolla vähän Sean Connerin filmejä läpi. Joten ei täällä kanavalla ohjelma ihan hetkeen lopu, että pysähän kanavalla ja muista oikeasti, jos painat sitä tykkään nappia, se saa mut iloiseksi. Ja jos sulla on jotain, mitä tuli mieleen tästä jaksosta tai ehdotuksia, mikä voisi olla hyvä hylly- vai pyllyelokuva, niin pistä ihmeessä kommenttikenttään, koska niin kun siitä, niitä minä tykkään lukea. Ja hei, muistathan todellakin seurata kanavaa ja
ja tuota noin, niin painaa jopa ne hälytykset päälle siitä kellonapista sitten, niin et missä uusia ohjelmia. Ja jos sua kiinnostaa liittyä kanavan tukijajäseneksi, niin painahan siitä liity-nappia, niin sieltä näet ne liittymisehdot ja mitä se on ja mitä sä sillä saat, koska niin kuin Videospacesta todellakin, niin ei leffajutut hetkeen lopu, joten kiitos sinulle, että jaksoit katsoa tämänkin pyllyfestivaalin taas läpitte ja tuota noin, niin nähdään sitten live-lähetyksissä ja seuraavissa seikkailussa. Kiitos sinulle, moro!